semmoset loret siihen väliin vähän, että mitäs niissä on, jotka yhdistyy. Kaikki yhdistyy kaikki. Ja missäs me ollaan kartassa? Me ollaan tää. Mennään nyt varmaankin sitten Big J's vai American Cafe. Eikö se ole kafe ekaan? Niin. What's going on here? Oi saakeli, säikätin. Mä yritin painaa ympyrä. Bar Neelis. Neelis Bar. Mistä se ruteit? Close cover before strike. Okei. Okay. No, tuli tikkui. No, siellä oli tuli tikkui. New information. No kiitos. Se ympyröi se. Tuolla se on. Kartan mukaan ainakin. If you're reading this, leave this place is not what it seems. Sometimes you just have to look behind. Joten, flip the paper. Run away, run away, run away. Full moon is on the sky. Ja ynnä muuta sanot Arktika hienosta kappaleesta. Miksi pitäisi juosta? Eihän siellä ketään tule. Tuleeko? Run away, run away, run away. Who's hunting who? Who is hunting who indeed? Kiitoksia JVP. Käväs tässä täällä pyörähtää, kun sä tältä kertaa luikerteli. Tulee puuklubben ja saa vielä nauloja. Elikkä puutikku. Puuklubben. Tai niin klub. In the club. Käytetään tuokin ehdottomasti, kun se siinä on. Yes. Auttais noita vastaan. Niin, näitä. Löytyy aina keinoja, nähtävästi. It's all fine and good. Täällä ei oo muuta kuin save. Yes. Siis voin sanoa jo tässä niinku kohta tunnin jälkeen. Maistuu todella hyvältä. Maistuu oikein hyvältä. Bookstore. Mistä sä huidoit tuolta? Minulla on puukluppen, enkä pelkää käyttää sitä. 0002 Helsingfors. Onko pakko kulkea tällä perspalian? Fox segment. Seuraavasta sitten vasta käännytään tuonne vasemmalle. Don't do it. Minä en hyökkää sinun kimppuun, jos sinä et hyökkää minun kimppuun. Deal. Saat laahustaa menemään niin kuin tykkäät. No. Live and let live, kyllä. Another one. Ja nyt teemme tästä käännyt. Pidetään tämä. Elää tuu. Elää tuu minunkin. Minä en tuu sinunkin. Okei. Okay. Okei. Okay. Teles. Ota pastilla. Auto parts. Silent Hillin kylähullu taas liikkeelle. Siellä näkyy wiku. Elä tu. Don't do it. Be reasonable. Don't fucking do it. Teleillä, sieltä lähtee. Oh no! I don't get a hold, motherfucker. Pistu siinä. Maassa. Pysy kumma. It's already dead. Parempi varmasti.
Jesus. Asiat voi hoitaa puhumallakin. Tämä ei mennyt nyt puhumalla. Herätä kielon päälle. No. Stay in there. Terve vaan. Aa, siellähän meillä on... mikä tää nyt on taas nimeltä? Siis tää... soittopeli. Voi että, nyt on nimi hukas. Jukeboksi, kyllä. Kiitos, IVP. Ja levyykin on hajalla. Ei saakeli. Tuo pitää kyllä korjata joku päivä tässä. Ei mäkään muista. Jukeboksiksi sitä on itsekin kutsunut aina. Ja nyt te ruvetaan tutkimaan hyvin tarkasti täältä nämä kaikki jutut. I don't know what got into him. He just started smashing the things. Had to throw him out. He ran off, cried. He'd fix everything. I gather up what I could. Still haven't found one of the buttons. Half the record is still lodged inside, but the other part's missing. Figure he must have taken it. Come to think of it, he did run towards Groovy. Groovy. Anyway, maybe go check up on him, see if he's all right. He lives over the at Saul by the pharmacy apartment 9. Ei muuta. Got it. Joo, tuossa. On se nopea merkkaamaan kyllä karttaa. Se ei paljon tarvitse miettiä. Taitaa olla tutut huudit loppujen lopuksi. Saako tästä mennä? Ei saa. Ei nyt vielä tarvi. Me tarvitaan siihen avain, niin tietenkin. Täällä ei vissiin ollut nytten muuta. Ei. Eikö hetki? There was a hole here. It's gone now. Cool. Very cool. Ja sitten taas pysytellään omalla kaistalla. Eiksi näin me. Saulin tykö. Elä vihti. Elä tullut. Reconsider. Hyvä. Ei muuttunut aggressiiviseksi. Älä tee sitä. Don't fucking do it. Luikertelija. Happy Burger. Ei kiitos. Ei maistu. Ei maistu nyt. Jose. Ole! Sä ei oo mitään laitettu missinkään. Pääseekö tänne tutkiin? Ei pääse. Too bad. Nope. Se on niinku... melko varmasti tuo huoneisto. Älä tuu sieltä. Et lähde juokseen nyt. Meillä on kerta kaikki ihan hyvin, niin ettei tuu sieltä. Täältä. Sean! Sean! Rexille tervehdys. Oikein mukava, että pääsit messiin. Menee tosi hyvin. Tämä Silent Hill maistuu kyllä oikein makoiselta tällä hetkellä. Tässä niin kuin fiilistelee ja paljon tulee vertailtua sitä pleikkari kakosessa klassikkoa, mutta siis kyllä on ja hyvä tällä hetkellä. On toteutettu ihan oikein. Amen. The fucking box. Yksä. Minä ja hämähäkit piilaakin. Sinne ei saa mennä. Menee joo siis todella hyvin. Entäs isännällä itselle? Hyvin pimeä. Toivottavasti erottu. Halo.
Katon kohta. Ensin mä haen tuon. It's a key. And gentlemen, what do keys do? Keys unlock things. Stuff and things. Oi, luetta. L'Orealia. Apartment V's left his key, says there's a leak from upstairs. Gotta check it out. Check it out. Flippa. Ei mitään. Kahvikupin jälkeen, that's it. Okay. Nyt on rauhallinen tilanne. Mä katson äkkiä tuon puhelimen. Mitäs tänne tuli? What's going on here? Ainosti vaan, että uusi YouTube-video ja mitä vielä? Nää, samaan tien joku muukin tuli. Okei. Okay. Kolmas kerta? Maybe not. Okei, okay, sitten sinne vaan. Sinne vaan. Kyllä me etsitään Zeldaa, kyllä. In another castle. Huone numero 5. Huone 105. Crime. Panic and cry. Read. Relevant. Rolmin. And things. Pirusti kyllä jotakin ostaa. Miksi otit puukluppeni esille? Taas yritin ympyrää vain. Fuck sake. Mä tajan tota niin kahtoon. Voinko mä tuohon vaihtaa, että se näkyis? Okei. Okay. Joo, hyvä. Thanks. Nyt mä tiedän, että on tulossa uitakin. Päkkiä. Niin en yritä ympyrää painaa ja väistellä. Hato! Ei mene. Rommirusinoit. Tonneissa. Tällä puolella. Mutta ei oo. Näkyykö nyt te oikein? Jees, nyt mä en yritä painaa ehkä ympyrää. Ehkä. Ehkä. Aika näyttää. Pääseekö tänne huoneeseen? Ei. Kyllä on Silent Hillin kylähullu. Kyllä on todellakin liikkeellä. Missä on pötyököitä? Fucking disgusting. Pieksä. Tallo. Wow, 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 wow. Hetkinen. Siellä menee jotakin. Öff, tulepa tänne sieltä. Pieksää sinut. Saakeli. Et kipitä en. Nelone. Onko tämä sitten kolmone? Ei, tämä on vitonen. Okei, ei mennä ihan vielä. Tarkistetaan, pääseekö johonkin muualle. Tutkii jotain muuta huonetta vielä tai kerrosta. Ei. Ei pääse, okei. Ja enempää kerroksiahan ei. Olipas. No, on, mutta siis, joo, vain. Hop. Just toinen suunta. No vitsi, että on paskanen huone kyllä. Jesus. Johonkin meinaa äänikarat. Kyllä, juurikin niin. Juurikin niin. Ähm.
this toilet has not been serviced for a long time. Muistaakseni jotenkin uusi taisi mennä. Onko jääkaapissakaan mitään? Ei. Joten squeeze. Mikähän se oli? What was that noise? Saako unlockattua tätä kenties? Ei. Mennäänpä siitä välistä. Anteeksi, mä menen tästä välistä. Kattokaa! Kattokaa! Hän meni ikkunasta! Ai ai ai, toinen kerta jo. Toinen ikkuna get. Aalo. Onko täällä joku lyllertäjä tulos? Wiggle wiggle. Maata pitkin. Oi saakeli. Kestääkö tämä miehen paino? Ikävästi natisee, sanoisinko. Hän meni ikkunassa! No se kesti sen aikaa, mitä se vaati. Got it. Got it, boss. What's this? And then she came and washed it all away. It all started to make sense again. It's this place. I can't fight it. Gotta get my head straight. Stop. Quick stop at Texan, then we're going. Melko paljon oli pyyhitty tai sutaattu tai jotakin. Hyvin synkkä paikka istua ja kahtua televisiota. Joo. Eikä todellakaan tule olemaan viimeinen semmonen. Okei, ei mitään siellä. Miksi ei? Semmonen glory hole. Do it! Mikä voisi mennä vielä? Ethän oo kahtonut tota niin noita muumioelokuvia. Go for it, dude. Oh. Why did you do it? Yeah. Sieltähän meiltä löytyy kakkon. Ah. Look at it. Kiitos. Kiitos, Nam. Jukeboksi putto. Tietysti. Ja nyt joku olisi napannut kädestä, että et ota sitä. Ei saa ottaa. Pitää kyllä. Voiko tehdä uudestaan? Ei. Oliko se niin siisti? No siis. For science. Siellä. Okei. Pääseekö tänne vielä tutki? Kone 10. Ei pääse. Tänne pääsee, joo. Onko... Voiko olla? Mulla on vähän semmonen fiilis. Wow, there cowboy. Että mikä tää ehkä voisi olla. Aha, siellä. Synkkä pudotus. Mutta katsotaan, onko tämä vielä semmonen. Any kids? Toivottavasti nämä ei nyt hajuu. Got a bad feeling about this. Simppeli, mutta hieno.
Joo, käy ihan rauhassa, JVP. Ei mitään oppi. Tamulok. Se jää pitää. Mihin tää tulee? Tää tulee tähän. Elikkä kruvi. Sinne voi ainakin käydä tuo nappula viemässä, jos ei mitään muuta. Mutta periaatteessa tarvitaan myöskin se toinen palane siitä levystä, mutta voisiko se olla sen nappulan takana jotenkin? Se voisi olla. Käydään tarkista. Mikä? Kent shoes, mä että rent. Voi vuokrata kengät. Rent the shoes. Don't wiggle. No wiggle, wiggle, wiggle. Joo, älä tuossa. Anna olla. Anna olla, minä sanon. Twat. No? Pitääkö meidän... Hetkinen. Onko se jossain täällä? On. Key items. Tämä... Jokepok button investigate? Ei. Onko tuonne, mihin sen lait? Ei varmaan vielä voida tuon enempää tehdä itse asiassa. Mennään Grooviin. Käymään siellä pyörähtää, olisiko siellä meille lisää systeemeitä, millä tehdä niin pusleja. Giga-chat, ei kun giga-computer. Voi vitsi, sieltä kyllä hakemaan pelikone. Giga-chat-computer. Se on vielä tuon risteyksen ylit. Jos täällä on tie, siis kunnossa riippuu ihan siitäkin. Älä tuu. Don't do it. Don't fucking do it. Don't fucking do it. Opit kuule paikkas maailmassa hyvin nopeasti. Ei, kiitos. You sure? Niinkö meillä? Elä tuu tänne. Selkä. Mäkin saa kohta selkää. Vittu loppuu. Loppuu. Oh, welcome to the hoo. Mä luulen, että se on ehkä tämä, mitä se on tarkoittanut. Voiko tämä säily rikkoa jonkun lasi? Tarvitaan kyllä... Onko meillä... mikä nappi se oli? 4, X, ympyrä. Ei kun vähän. Pohjasakolomi, oliko se niin? Pikkiä Suomeen. Kyllä, kiitos. Nyt muistaa tästä eteenpäin. Oli kyllä niin steriili, kun voi steriili olla. Mikähän ikkuna se on tarkoittanut? Mikä näyttää semmoiselta, että sen takana ei olisi hirveästi roinut. Siitä, et. Vitto, mikä vandaali oikeesti. Vandal James on the move. Drinks oli painollisa piikki pitämällä. Got it. Sä et vaan halua siitä niinku hypätä läpi. Okei, selvä juttu. Ruu.
ruuvi on kuitenkin ihan se seuraava, niin... Sinne vaan. Wow. Nousit sitten ylös, kun kaiken hyvän lisäksi. Wiggle. Wiggle away, boy. Mut. Se on... Ah. Sieltä. Äkkiä sisään. Täälläkin kuuluu jonkun kipittämistä. I guess we have to fight you. Halutaan nuhtia ACDC-levyjä. Nous! Onko? Missä Wiku? Siellä Wiku! Kotsi! Ei, älä! Kylitty porit leijäksi. Nyt saa ihan tutkia. Wow. Piti väistää. Nyt on kyllä melko pimiä. Face the music, find the melody of your dreams and kick up your heels. Näin se menee. Nyt olisi kyllä rinksuhois poikka. Katsotaan löydetäänkö. Koska meillähän ei ole mitään. Ei ole. Piti varmistaa. Ai että vanha PSX. Joo, ajattelin, että menen nyt lukemaan, kun nyt on vähän rauhaisampi tilaan. Memos? Record store note. Janitor came in the other day drunk and in tears, had half of a record with him, kept yelling, "We gotta fix it somehow, we gotta fix it!" I was willing to do it just to shut him up, so I got up to get the clue from the cabinet, but then he realized he only had the one half, so he ran out. Can't do much about the record, maybe ask around at Neely's next time you're there, might be one of theirs. Got it. Elikkä liimaputeli ainakin täältä löytää. Mutta sitten, tai en tiedä, joko liima tai se toinen niistä kahdesta levystä, levyn palasesta. Kova! Anybody there? Sä vissinkin tää. Ei. Siinä on se puolikas, okei. Ja siinä on myös liima, aijaa. Sehän passi. Molemmat samassa huoneessa. Selvä. Puzzle hype. Katsotaanko täällä jotain vielä, mitä keräät. Pakko testata. Jos vaikka jotakin näkyy. Ei. Voi perhana, ne nousi jo nytte ylös. Mitä siinä lukki? Music is the key. Music can bring you back to those wonderful moments you thought lost. Niinpä. Niin kyllä toi takasi. Voi. Meidän pitää varmaan kohta juosta. Musta vaan tuntuu siltä. Wait. Oi. Siellä oli höltti. Juokset tai kuolee. Mietin, että juoksisinko mä jopa tästä kohtaa. Elä tullerumaan. Me kahtoo. Se on siitä tota vasemmalle ja se on F:n kohdalla se levy. Siellä se on. Ja ulos täältä. Alright. Sitten vaan takaisin. Toivotaan, että ei kukkaa hyökkää meidän kimppuun. Jos hyökkää, niin sitten on ehkä yritettävä vielä juosta nopeammin. Gotta be faster! Harder! Scooter!
Hetkinen. R. R-nappi. Älä tuu. Olen merkannut. Ethän tuu. Mä katson uudestaan. Eikö se on... Bloody hell. Missä suunnassa? American Cafe. Kohta sä oot kimpus. Et. Edelleen se sama teema. Karttaa pitää rämpyttää ja kahtua sitä. Sehän oli siellä baarissa. Viekää minut baariin, veljet. Joo, GigaChat-komputteri ohi tähän me juostiin äsken. Tännehän se pitää viiä se levy. Niin on. Ja puzzle. Key items. Hetkinen. Add. Noin. Kydäs nyt. Read. The long way home. Jep. Sitten noin. Ja... Ja inventorista noin. Ja sitten fiilistellään copyrightti. Vai pitäisikö meillä vielä olla kolikko? Toivottavasti ei. Jokebox button. Ha? Ai ja, niin tietenkin tuonne ekaan. No. Jokebox button 2, Silent Hill 2. Play that beat. Niin meidän pitää ottaa ensin tuo. Sittenkö tämä? Ne? Ei, kun mehän tarvitaan kolikkokin vielä. Fuck. Ei me vieläkään päästä kuuntelemaan. Mistä me nyt löydetään rahaa tähän hätään? What? Eikö voi siis samplen kuunnella ilmatteeksi tätä ja tallennettaa välillä? Kolikko. Tää varmaankin kahtua. Nuo. Memot läpi. Joo, koska se pitää olla sees. Ja kaksi. Joo, ei sitten mistään mitään. C, kaksi. Tässä jotain muuta vielä, mitä voi painaa. Ei, okei. Okay. Coin! Where is a coin? Tulikin tenkkapua. Joo, liimasin levyn. Kolikko vaan puuttuu, niin mä mietin, että mistä mä löytäisin sen kolikko? Joo, kyllä. Pitää ruveta kaivaan kuvetta. Mikä se nyt on? Apartments. Olisiko sinne ehkä jäänyt kolikko? Ei kun tuolta juostaa. Mene vaan. Mene sinne vaan. Hetkinen. Se on niinku... Tämä rakennus.
päästäänkö täältä sisälle. No parking. No parking, joo. Nope. Dance Company. Missä on Lyllerte? Missä lähettyvillä? Apartments. Ei, kyllä mä sen kävin kahtoa. Sehän nyt on niinku blokaattuna, että sinnehän ei vissiin kovin paljon enää pääse takaisin. Cafe? Tai sitten tuolla musiikin siellä levykaupassa. Olisiko siellä ollut? Ei muista. Restro. Sinnehän et pääseekö sun? Ei se edes pääse. Älä tuu! Älä tulee! Käydäänpä vielä uudestaan kurkkaan tänne. Hypätään tästä välistä. Olisiko täällä ollut sittenkin jotain? Meneekö tää johonkin? Meneekö tää? Tää on vaan okei. Okay, joo. Sehän menee vaan tuonne tiskin taakse. Jep, kyllä. Olla, että se ei kyllä täällä ole. Täällä oli sen verran paljon kaikkea muuta äsken. Kolikko on jossain ihan muualla, mutta tarkistetaan. Sen verran pimiä, että pitää katsoa hyvin tarkasti. Melkein itse asiassa näen tuosta viereisestä ruusta paremmin. Okei. Okay. Joo, pysyhän siellä. Hyvä. Hyvä Lyllerti. Sitten on, mistä mä voisin tutkia? Kafe ehkä? Tutkitaan vaikka se, eli se on seuraavasta risteyksestä. Eteenpäin tuolla. God damn maps. Juokse. Juokse. James. Salen. Salen. Pääsin tuohon tutki. Oh, pääse. Oi, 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 oi. Täällä on lippulappu. Toivottavasti täällä ei ole muita. Saanko lukea rauhassa? Kokeilla. That man was here again. I told him he'd be warned not to come here. He acted like he didn't know what I was talking about. Anyway, he got up and left. He didn't make any sort of fuss, but there's something about him that gives me the creeps. When I look at his face, it's like I'm staring at a mask, and there's something underneath waiting to get out. I don't want to be there when that happens. Scary. Kuka lienee sekopää liikkeellä? Oi kyllä! Ai että kofeiiniputeli sieltä. Kylmä kahvi tai joku healthy potion siis. Sehän se. Niitä on kaksi ja sä otit puukluppeni. Siellä on joku. Älä lyllerrä tänne nyt vielä sitä. Please. Onko mä jallittaa, että mä väistän sun täällä? Mahtuuko täällä jallittaa? Riippuu siitäkin. Aika niukasti tilaa. Drink me, I'm delicious. Refreshing taste. Ja hot dogiakin mainostettu. Hot sauce. Kukkosauce. Noni, mihin meet? Oli nimittäin ja pimiää.
Nyt oli itselle todellakin ja pimeä. Erottanut, että missä se tuolla oli äsken. Voika. Et voi olla tosissa. No niin, nyt loppu. Nyt loppu. Ai. Mistakes has been made. Mistakes has been made. Hey, James! RIP 1. Sieltä se saapui se ensimmäinen. You died. Numero 1. Number 1. Of many. Eni. Joo. Hyvä. Tää on jotain, mitä ei ole ollut pitkään aikaan peleissä. Tää on jotain, mitä ei ole ollut tosi pitkään aikaa. Okei. Onko me milloin viimeksi tallennettu? Okei. Tuonne tarvitaan siis se kolikko. Wow. Ain't that cool. Nostalgista jopa. No elää heti, jos siellä passissa. Sääkeli. Mihin mä menin? Mä menin sinne kafehaussin. Sinne vaan. Okei, nyt tiedetään mitä siellä on vastassa. Tiedetään pieksää se. Kahtua vaikka viereiseltä ruudulta, jos ei mennä erottaa tai sitten laittaa enämpi valaisu. Sitten tuosta. Lätus sieltä. Käytetäänpä nyt jo tuo valmiiksi, niin ollaan voimissa. Voimissa! Sitten uusi tasku. No, pysykää te siellä ulkoa. Pääkipukolku tuolla chatin hoidan puhelimella. Oh, ouch. Hang in there, matey. Okei, nyt mä katson tuosta. Näkyykö se? Siellä se näkyy. Minä jallitas. Pieksäs! Kato! Kato! Kostaan! Solone! Älä kannu tuo! Hold, mato! Kato! Sen maassa. Karkasta puheen. Come on! Okei, siinä ei voi mitään tehdä. Koska me ei edes tarvinnut tuota tehdä. Ehkä se tarvii. Helpompi tänne liikkuu. Mennään näillä. Tämä menee... Eläytä tulossa. Se vaan menee tähän. Okei. Apapa. Kartta pois, kartta pois. Leave me alone! Luminous. Ruffians. How many? Täällä poli. Pretty please. Mitä siellä on? Siellä on jotain... Let's go. Häh? Kuka? Kuka ja miksi? Way. Disgusting. Ötökät purree jalakoihin. Tähän sinne ei saa mennä. Näyttäisi, että tämä huone on tyhjä. Ja sinne ei pääse. Okei. Okay. Oliko tässä jotain, mitä vielä olisi voinut tehdä? Ei, sitä voi vaan ihastella, että siinä on joku mytty. Likainen mytty. Tappa nyt kartta. Grand Market. Se kuulostaa nyt myöskin aika loogiselta, että sieltä voisi löytyä jotain. Myttykentä. Sieltä voisi myöskin löytyä niin kolikoita ja ehkä pusleja. Mene vaan, juokse. Hop,
Hop. Tuossa oli kafe. Cafe house. Onko se tässä? Onko se tässä? On. Pahus. Kiinni. Kauppa auki. Pääsenkö täältä johonkin? Ei mihinkin. Eikö oikeesti? Bugs! Disgusting. Mene pois. Pus. Tuo on... Maksupuhelin. Maksupuhelin. Toi on ollut kävijäinen automaatti. Missä kohtaa se on? Tarkastelen juosta takaisin. Siellä! Älä tänne! Ei penniäkään! Riittää, että kuulee nuitten äänet, niin on ihan kuumissa. Ei sielläkään. Osh. Huumattaa jo pelkästään nuo siinä seinällä. Tänne ei saa mennä, koska se oli lukossa. Ei pääse sieltä kyllä sisälle. Nope. Pääsekö tänne sisälle? Ei. Missä mä oon tässä? Onko sitten Happy Burgerissa? Giga Chat Computers? Tarkistetaan vaikka Burgerimesta seuraavaksi. Tää jotakin. Toisella puolen tiet. Tässä on tuo. Wiggle, älä vaan nyt pysähtyä, mies. Ja äkkiä ennen kuin se purasee jalasta. Mä menin ikkunassa! Mitä läkettä? Anybody here? Anybody home? Oh man. Kysyin vaan. Kysyin sillai... Hanskilla kädellä, että oletan varmasti kuollut. Kettu. Blum. Blum. Mitä? Feel the craving, you just can't help it. Go for it, Happy Burger. What you need is what you get. On the run, grab something and go! Score already. Tulevat, syövät ja lähtevät. Tulevat, syövät ja lähtevät. Koitin perähuudella yhdestä puhelimesta. Ai joo. Oh fuck. Of course. No! No! Tää tulee! Ei saa tulla lähemmäs! Joo joo! Tää ei introvertti! Mä haluan! Mene pois! I'm gonna get you! I'm gonna get you! No! Stay down! So. Sitten tämä huone kahtoo, onko täällä mitään muuta kuin noita vihollisia. Ää,
Okei, nyt te voidaan mennä. Hop, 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 hop. Get out of here! Mitä? Move camera. Okei. Okay. Hei! Come on! Mitä pois? Et saa! Et saa! Ota! Käytä! Ota, ota herkku! Hyvältä maistuu, me hukattu! Se on jamattu! What the hell? What do you want me to do? Hörppää toinenkin. Sitä vartenhan ne on. Mitä piruja? Move camera. Okei. Okay. Ah, niin justiis. Mehukatti mainio. Ja non sammuttaa. Sammuttaa paljon muutakin. Siellähän meillä on pikkiä suanne. Okei, no olipa hyvä mesta. Käytiin tuhulaamassa HP:tä ja haettiin uusi tavara sen kunniaksi. Ei. Nyt sitten ette heti nouse ylös. Stay down, asshole. Täälläkään nyt muuta nää. Joten... Hän meni ikkunasta! What the fuck? Jee, tuolla autoilla. Ash indeed. Whoop. Missä mä en oo tutkinut? Joo. Missä mä en oo tutkinut? Toi Grand Market ihmetyttää, että pääsisikö sinne jostakin niinku takakautta? Tulipahan tehtyä. Niin, kyllä. Kyllä, kyllä. Ja sitten tuolla on niinku toi yksi tommonen tiehaarautu, että onko siellä joku, mihin pääsee tutkimaan. Pysyhän sinä siellä, minä pysyn täällä. Tulin tänne. Siinä maassakin oli jotakin. Täällä jotakin. Täällä on höy! Täällä on lippulappu. Mitä? This place. All it's ever brought me. Spain. And misery. Oh no! Oh no! Okei. Okay. Pysytte onneksi ulkopuolella. Hyvin kuumottava. Hyvin herkullisen kuumottava. Tämähän on nytten tota niin tuossa. Mä en edes mennyt ennen vielä sinne, mihin oli tarkoitus. Mä otan tuon tuosta ja nähdä. Tavataan, kun ei tavata. Ei tavata enää. Kun tulee tarpeeksi rauhaisa, niin voidaan lukea lippulappu. Tuli pari muuttuja. Kävinkö mä nyt sen kahtoo sen äskeisen? En oo ihan varma. Se on niinku... Niin, sinne ei pääse. Okei. Okay. Mä pois sitä tutkia, se on blokattu. Okei. Okay.
jatkon tässä ehkä. Maybe. Ehkä sen aikaa se ei ollut kuitenkaan niin pitkän lore. They can be killed, just make sure they stay down. Get down again! Investigate. Käännetään ympäri. Ei mitään. If it needs, we can kill it. Väärin. Cat Streetillä. Samalla käydä kahtoa, että pääseekö sinne marketin sisäpuolelle jostain takaa kautta. Jos ei pääse, niin sitten Cat Streetia tutkimaan, ja jos ei sieltäkään löydy kolikkoa, niin kohta pitää pieni breikkitauko. Verrytellä vähän sen jalakoja. Pääsekö tää nyt? Nope. Eli se on nyt niinku toi Happy Burgeri. Kyllä tännekään pääse. Ei. Okei. Okay. May I take your order? No, you cannot. Ei täällä vissiin ainakaan näytä olevan reitti. Älä tuu sieltä. Älä tule sieltä. Aivan varmista. Joo, se kiertää nyt tuon, ei oo siinä reitti. Huuda, otan puhelimen tasku. Mä sitten kiljun täällä. Joo. Hieno kollaasi, tuleeko ottaa kaikki tommoset juoksuja ja karkuja. Beautiful. Sail! Siinä alennusta. Tästä kenties? Fucking bugs! Ei, kun oli iljettävä iso ötökkä. Yes, täältä päästään sisään. Vai päästäänkö? What the heck? Jaa, olisikohan tuo missään tullut vasta? Memos? Onko täällä jossain numeroita? Numbers. Meillä on kyllä yksi osa erittäin paljon numeroita. Yhdeksän, viisi. Hetkinen, investoi tuota. Flippassa. Ei. Ei olisi pitänyt kyllä noin tehdä. Ehkä se ei tehen. Tekiikö se? En tiedä. Hetkinen. Mä mietin sitä, mikä se apteekissa oli se memo, mutta onko se näistä joku? Tossa se ei ainakaan näkynyt, että olisi mitään takanakaan lukenut. Toi on Groove-musiikista. Investigate tuo vaikka vielä uudestaan, flip. Nothing. Mm.
tuossa jotain? Ei. Tai siis onko selkäpuolella? Flip. Ei. Haa. Jaa, okei. Okay. Tähän tarvitaan tota niin jostain lippulappu, että tiedetään mitä tuonne pääsee sisään. Tai sitten se liittyy nuihin, mitä me ollaan kerätty, eli se 9 ja 5 ja jotain. Joo, ei pääse. Ja tämä oli, minkä mä oon käynyt tutkia, eikö ohki? Joo, tää on ihan vaan täysin blokaattu kaikki suunta. Joo. Indeed.